Jo vain olihan mauttavaa, mauttavaa. Morjesta vaan kaikille. Tänään on perjantai 4. elokuuta ja tää on lyhyt kuvailma, millainen mun perjantai nyt sitten on. Kello on nyt 9.21. Ja on aloittanut mun työpäivän tässä kotitoimistolla ja tossa pari tuntia sitten pari kuppia kahvia tähän kärkeen. Kympiltä yksi palaveri ja sen jälkeen mä ajattelin mennä syömään. Mutta tälleen se päivä lähtee käyntiin. Mä oon aika huono yleensä syömään noita aamupalakysymyksiä. Niitä voisi vähän enemmänkin syödä, mutta toi kahvi on usein mun aamupala. Ja ennen kuin keitän kahvia tai teen mitään, niin olen meidän kissoille ruokaa, että niiden hyvinvointi on aina ennen omaa. Mut joo, minä jatkan nyt tästä työntekoa. Minä valitettavasti voi sinänsä kuvata nyt, mitä mä tässä teen, koska nämä on luottamuksellisia asiakasjuttuja, niin niistä ei voi sen enempää sanoa. Katsotaan vaikka tossa, kun on lounasaika. Joo. Joo, lounasaika. Menen syömään mun luottopaikkaa, eli Ruokala 57. Salpausselän katu 57. Siellä on hyvää tämmöstä kotiruokkatyylistä setti. Tänään taisi olla Purkunnin pata. Siinä on jollain lakut levinnyt. Tää sijaitsee tässä Koulan lakun yhteydessä. Et jos tuutte Kouvolaan, niin kannattaa tulla lakulla nykyään tehtaan myymällä. Salpausselän katu 57. Ruokala 57, lounas tänään. Purkundin pataa ja riisiä oli oikeasti todella maistuva ja mureeta ja suosittelen kaikille vilpittömästi tuota paikkaa, kyllä. Jo vain olihan maittava lounas taas kerran. Se alkaa kyllä nyt Kouvolassa silleen tapahtumien superviikon loppu kyllä, että Kuninkuusravit, johon voi tulla se 50 000 ja katsojaa, ja sitten on vielä tuossa Korjalla Kallioniemessä niin olutfestarit, Kymijoki Beer Festival. Siellä ei kyllä ole yhtään mun makuun olevaa panimoa. Varmasti monelle sieltä löytyy vaikka sun mitä, mutta yhtään, sanotaanko vaikka top 5 suosikkipanimoa ei löydy. Kymijoki Beer Festivaaleilta. Tässä pitäisi muutama tunti tai semmonen 5 tuntia varmaan painaa hommia. Katsotaan sit minkä buugi. Kello onkin jo sen verran, että pystyi työpäivän laittaa pulkkaa tossa. Entinen työkaveri tuolta. Entinen työkaveri entisestä työpaikasta laittoi tuossa viestiä ja taanoi, että mennään kaljalle ja siis ihan yksille. Niin tänään me mennään sitten yksille, jos on meidän auton alla tässä heti alkuvaiheessa. Noin jää. Jees. Nyt on varmaan aika huisketta ja hulinaa kyllä Kouvolan katukuvassa tänä viikonloppuun, täytyy sanoa, että mutta se on hyvä. Hyvä niin, että välillä täälläkin on huisketta ja hulinaa. Jos Kotkas oli viime viikonloppuun, en ollut meripäivillä, vaikka oli puhetta, mutta ei ehtinyt eikä ollut resursseja, niin nyt on Kouvolan vuoro sitten saada oma osansa tästä hulinasta.
täällä jotain. Mä oon porottamassa tätä rakennusta, niin sen takia tossa yläpuolella on tommoset jutskat. Joo. Jotain mennä tuonne kookas. Vielä vähän mun videolla toin ilmi, että on surunpäivä, että speden saluuna meni kiinni, kun meni nurin se omistaja, niinhän se menikin, mutta siihen on nyt löytynyt uusi toimija ja speden saluuna on taas auki. Tää on ilo ja onnenpäivä ihmiskunnalle. Siellä on speden saluuna, me menen nyt juomaan kaljaa, moru. Siinä on speden interiööriä vähän. Ei viittinyt tuonne mennä kuvailemaan, kun on asiakkaita. Oli tuolla toisella puolella niin ihan hirveästi. Mutta. Olovin iso keskiolut 4,5 euroa happy hour tarjouksena. Ei paha! Tätä kuvattaessa vietettiin perjantai 4. elokuuta, eli kansainvälistä olutpäivää. Täytyy sanoa, että minä en ole hetkeen juonut tuommoista ihan peruskeskiolutta, mutta kyllä se nyt pitkästä aikaa meni taas. Maistu ihan okolta tuommoinen ihan perus Olvin 3. kalja. Mutta siinä tähystellä. Olipa kiva nähdä vanhaa työkaveria jonkin tauon jälkeen. Jonkin tauon, miten minä nyt sanoisin. 2 kaljaa juonut, eikä osaa enää puhua. Siis jonkin aika on ollut, kun olemme nähneet. Sookeli. 2 kaljaa spedessä. Spede on ihan kiva paikka edelleen näköjään. Tossa vähän nyt makkaraa lämmittelen kotoa. Ja ajattelin ehkä lähteä Valkealaa käymään tossa vielä. Silleen, mutta silleen se, kuulkaas arvon kansalaiset, päivä etenee tässä. Katsellaan. Me mihinkä Valkealaan lähemmiä. Grillaan. Me ei mitään grillaa, mutta paista vähän pannulla. Hei. Missä? Täällä olisi 2 eri vaihtoehtoa. Siis jännä, kun välillä juo niinku pullon rommia. Päiväs eikä niinku tunnu yhtään missään sitten välillä niin juo 2 isoa keskiolutta. Ja alkaa tuntua jo. En tiedä mistä se johtuu. Mut joo, meillä olisi nyt täällä HK Maakarit, Transylvanian Valentino ja HK Maakarit Texasin Joe. Mut mitä jos minä ratkaisin tämän ongelman niin, että minä laitan 2 molempia? Olisiko se hyvä ratkaisu? Minä olen niin viksu, olkaa se. Minä olen niin viksu. Minä olen viksu ihminen. Viksumpi kuin te luulette. Ja siinä on jodioitu ruokasuola. Pirkka, muistakaa se. Mut joo, minä alan nyt paistaa noita maggaroita. Morjesta pöytä tai kirjahylly. Unelma! Moi! Täällä on ruoka-aika. Minäkin kohtaan ruokaa. Sitten tässä on ruokajuomana. Harvo Original Long Drink Gin and Pineapple. Joka on tunnetuin hype lonkero. Tässä on tulee kuuma. Ensi maanantaiksi on luvattu 30. Sitten on oranssivaroitus, niin loppupeleissä maanantaina on 22. Eikä ukkosta ollenkaan. Katsotaan maanantaina. Mihin se nyt meni?
Frida! Haloo! Siellä on meidän uusi kisumisu. Mut joo, minä paistelen vähän maggeraa. Joo. Arvostellaan nyt vielä tää ananaslonkero tähän. Video. Tähän on maistunut mulle ja aika monelle muullekin, että tästä on tullut todelleen hittijuoma. Hajussa on niinku semmonen syvä ananaksisuus, pientä semmoista niinku, mä en tiedä miten mä sen muotoilisin, semmoista no. Ai niin, niin nyt kun on noin kuninkuusapit, niin niillä on siellä RRT-terminaali, se parkkipaikka, niin ne ajattaa niitä bussilla. Eihän tää pysy. Tää on vähän niinku mun. Ei siitä sanota, siitä ei puhuta. Joo, en tiedä. Söin tossa aamu, tai syönyt tänään silleen niin kuin ihan periaatteessa ok, kun 10.30 kävin syömässä, mutta sitten kun vetäsin tässä pari iso olutta nopeasti huiviin, niin tämmönen iso mieskin siinä alkaa vähän humaltua. Mikä siinä on? Että välillä sitten vetäsee semmoisen 0,5 rommipullon 3 tuntia, eikä tunnu missään, mutta siinä en tiedä. Mut joo, jos palataan tähän ananakseen, niin tämähän on niinku siis täysin ananaslimpparin makusta. Kini ei maistu ollenkaan, 5,5% niin kuin nämä originaalit on. Tämä on kyllä erinomainen juoma. Täytyy sanoa, että Hartwall ihan nyt niinku osui nappiin. Mun kanssa myös se ananas kuin appelsiini toimi silloin 2019. Se oli talvea 2019, me olin just valmistumassa Stradenomiksi, muistan niitä aikoja, oli paljon lunta. Silloin toi Hartwall julkaisi sen appelsiinilonkeron. Se oli kans mulle oikein suun mukainen. Tai on edelleen, kai sitä edelleenkin saa. En ole kyllä nyt vuosi juonut, vaikka no vuosi. 2019, sit on 4 vuotta. En nyt voi ehkä sanoa vuosia vielä. Mut joo, mulla on nyt tuossa kahta makkaraa, niin katsotaanko vähän niitä vielä tässä, niin sitten päästään makkaratunnelmaan. Alkaa makkarafiilikset nousee. Jees. City Marketissa on nyt ollut plussakortil 2 euroa noin HK-maakarit. Mä oon pari niistä syönyt jo. Toinen oli se puolalainen, se Wojtekki, ja sitten toinen on, jonka unohin, mutta niihin minä olen ollut ihan tyytyväinen. Ne on siis ollut yllättävän hyviä. Mut nyt olisi tässä tämä transylvaanialainen ja vitsi, kohta muistaa nämä omaa nimeäkään. Texasin Joe. Jihaa, mikä makkara. Mehevä suomalainen porsanliha saa täyttymyksen tyypillisestä Texasin grillin mausta, chilistä, paprikasta, oreganosta ja sipulista. Tämän makkaran maut potkaisevat kipakan rodeoratsun tapaan, eli vähän tämmöistä kuninkuusravi viikonloppua. Sivuten 86% lihaa. Ja sitten on Transylvanian Valentino. Humaavassa Valentinossa valkosipuli maistuu sellaisenaan fermentoituna sekä paahdettuna. Tsettarijuuston samettien pehmeys varmistaa makujen hurmaan. 83% on tuossa Transylvanian Valentinossa. No nyt katsotaan, tästä voisi tietysti tehdä ehkä oman videonkin, mutta minä nyt tässä My Daysissa teen kaikkea ja nyt minä myös arvostelen maggaraa. Eipäs käännetäkään tätä kuvakulmaa. Mulla loppuu kohta tallennustila mun
kameran jutulta, mutta se nyt vielä tän ajan pysyy voimissaan. Tämä on ensin se Texasin Joe. On kyllä hemmetin rasvasta. Se on ehkä vähän ällöttävää, että kun se rasva niin kun, jotenkin siis, niin kun, en tiedä, vai mikä, mutta ihan kiva maut. Pientä jälkipolttoa. Siis maku on, mutta mä en oikein saa kiinni. Mä sitten taas tätä Transylvania Valentinoa. Mä en niin puhunut palturia. Nyt on vaurusipulia. Ja näyttäähän tuolla tuota juustoakin olevan. Joo. Mitä mä nyt sanoisin? Ne edelliset HK-maakarit on ollut parempia mun makuun. Ei nääkään nyt huonoin jo, mutta en varmaan näitä osta uudestaan. Texasin Joe. Maku on, mutta se jää vähän epäselväksi se maku. Ja Valentino, niin on kyllä valkosipulia. Täytyy sanoa. Mut joo, tämmönen oli mun päivä. Kello on nyt tasan 6. Ja varmaan tuossa vähän kattelen vielä telkkari ja sitten tyttöystävä tulee tuossa kotiin ja sinne alkaa se päivä oleekin. Että ei tästä nyt enää loppupäivästä mitään ihmeellistä ohjelmistoa ole. Tämmönen normaali, tai ei ole normaali. Kaikki luulee, että mun normaali päivä, että mä lähden spedeen aina töiden jälkeen. Mut siis tavallaan tämmönen ihan basic perjantai, eli duunii, sitten parit oltsikat tuolla spedessä ja sitten tulin tähän kotiin vielä. Tässä vähän lonkeroa ja maggaraa, niin kyllä se siitä. Mutta oikein paljon kiitoksia teille kaikille katsojille, että katsoitte tämän mun videon. En suosittele tämmöistä paskaa kenellekään, mutta jos nyt haluatte katsoa, niin olen siitä silti todella otettu. Mie palaan taas uusien videoaiheiden parissa ja niin, uusissa merkeissä, tai noin missään uusissa merkeissä, valehtelin taas. No, vanhoissa merkeissä, palaa jossain merkeissä, katsotaan nyt. Mutta kiitoksia kaikille ja nähdään taas. Moro. Moi.